Suomistako e-urheilun seuraava kestomenestyjä? No, miksi ei? Menestyminen on aina nautinnollista, kun sitä tulee. Jonkin verran sitten tietysti Suomeen on jo e-urheilukisaralla ehtinyt pudota. Urheilussa on historiallisesti aina kyse siitä, että se heijastelee yhteiskunnassa olevia arvoja. Ja e-urheilun kohdalla nämä arvot varmasti liittyy teknologiaan, luovaan soveltamiseen, innovaatioon, tämmöisiin juttuihin, jotka on ollut Suomessa keskeisiä ja pitkään ja varmaan tulee myös tulevaisuudessa olemaan. Kun puhutaan menestymisestä urheilussa, niin mestaruuksien sijaan kuitenkin varmasti tärkeintä on se, että pystytään luomaan sellaiset yhteiskunnalliset rakenteet, joiden puitteissa pelaajat ja ennen kaikkea nuoret pelaajat pystyy nauttimaan, kehittymään, viettämään aikaa harrastuksen parissa ilman, että pudotaan fyysisesti, sosiaalisesti tai koulutuksen kannalta jälkeen. Tämä tietysti johtaa haasteisiin, joiden ratkaisut varmasti löytyy siitä, että päästään viemään eteenpäin seuratoimintaa, valmennustoimintaa ja nuorisotoimintaa ja niiden yhteispeliä. Ja tässä mielessä e-urheilu varmasti on samassa tilanteessa kuin kaikki muutkin urheilulajit.